sitten. No mä taisin saada jotain pisteitä. Niin mä sanoisin, että mä otan ton Squad Disruptori-ammon. Koska sitten koko ryhmälle saa niinku heikomman version tästä. Ja se tekee niinku synteettisiin ja suojiin parempaa vahinkoa. Näin. Tämmönen tota noin. Tän jälkeen yleensä mä alan vastata operaattoria kehittämään ja näin edespäin. Niin, täällä oli tämmönen hassu lisäosa, mikä on niinku lähinnä ajelua ympärinsä. Sen voisi tässä vaiheessa kiitos, Eli. Se voisi tässä vaiheessa peliä itse asiassa tehdä, eli Firewalker niminen. Täällä ei ole juurikaan mitään. Me tullaan aikaamme siihen. Niin heti alla niin kuin vähän jotain tuolla. Pari tyyliä. Joko niin kuin sillä lailla pitää tämmösen kaivostyö rupeamaan, tai sitten niin kuin mainailee about siinä niin kuin pelin edetessä. Probe away. Probe away. Mua kyllä tässä tähtijärjestelmässä ampuu ihan niin paljon näitä vuotaimia kuin mua huutta. Probe away. Palladiumia tulee jostain tästä vähän heikosta. Näitä muita enemmän. Okei, okay, tossa oli hyvä palladiumi esiintymä. Launching probe. Launching probe. Probe away. Probe away. Tästä tulee vielä kohtuullisesti. Probe away. Launching probe. Probe away. Probe launched. Probe away. Thank you.
kaasujätti. Probe launched. Probe launched. Probe away. Launching probe. Probe away. Probe away. Probe launched. Launching probe. Probe away. Launching probe. Probe launched. Täällä vielä esiintymiä. Nää pystyy myös siihen täysin tyhjentämään nämä planeetat, jos haluaa. Se on ihan mahdollista. Kun ne vähän näköjään parantanut näitä kuvia. Ja sitten oli itse asiassa Pluton tekstuurit muuttanut ihan täysin vastaamaan niin kuin, oikein avaruusluotaimen niin kuin selvittämiä tietoja, mikä on aika huippua tässä niin kuin, päivitetty peliä niin tieteellisen tiedon mukaan. Probe away. Probe away. Launching probe. Hyvin tulee tätä kamaa kyllä. Ei, se on vähän vähemmän. Se on tietysti niinku harvinaista mineraalia, niin... Niin, miten se olikaan? Raskaimpia alkuaineita löytyy lähimmiltä planeetoilta, auringosta katsoen. Probe away. Launching probe. Launching probe. Probe launched.
Launching probe. Away. Ihan hyvä esiintymä. Täällä on vielä jossain esiintymä. Semmonen kunnollinen siis, todennäköisesti. Joten ehkä toi lähtee mukaan. Tästä siellä on paljon pieniä esiintymiä. Ja sitten tehtävällä. Se on ihan tuossa vieressä. Voidaan saman tien ampua nää muut luotaimet pois. Launching probe. Launching probe. Probe launched. Probe launched. Launching probe. Probe away. Scans have found something. Joo, eli Hammerhead-niminen. Miranda lähtee mukaan, koska se on biotikko kuitenkin. Ja sille saa nyt kunnollisen pyssykän mukaan. Te voisitte säästää pisteitä. Okei, se automaattisesti näköjään peli haluaa pistää isoimman tykin. Kumpi vaan parempi. Kuvittelisin, että toi saattaisi ehkä olla. Ihan grafiikkaa jonkin verran päivitetty. Eikä se ollut huono alun perinkään. Jotenkin tuntuu, että kolmonen ehkä rapistuu. Siinä niinku grafiikka ei kestänyt hyvin aikaa jostain syystä. Tää on aina ollut mun silmiin ihan nätti. I'm going to stay at the next site with Dr. Aloy. I think we'll be safer there. Ja tää on tosiaan niinku ollut DLC-paketti. Perin ilmestynyt ladattavana. Ja siinä on lentävä mako. Located. Caution, guided missile system active.
Niin, mitä tästä nyt voi oikeesti sanoa? Mitäs muuta tästä voisi sanoa, kun että Mass Effect muutti vähän tyyliä tässä vaiheessa. Et kun jotkut pelaajat tykkäsivät planeettien tutkimista, niin mitäs jos me annetaankin niille tämmönen lentävä ajoneuvo ja muutetaan tää tämmöseksi niinku arcade maiseksi pelaamiseksi. Olisiko se silleen niin hyvä peli? Tää ei hirveen pitkälle pysty liitämään tämä vihje. Yli kuumenee tosi nopeasti noin muoto. Mutta toisaalta siis... Esimerkiksi niinku Harrier, mikä on niinku ihan nykyaikainen niinku pystysuoraan laskeutumiseen kykenevä hävittäjä, niin... Sekään ei kuulemma pysty hirveän kauan leijumaan. Tätä tarvii tossa yhdessä tehtävässä käyttää, mitä mä en ajatellut tän jälkeen heti mennä pelaamaan. Mut noin muuten niinku tällä Hammerheadillä ei ole sillä niinku... Mission objectives completed. Tän enempää ei oikeestaan sillä niinku tätä tarvita. Että tässä on muutama tehtävä Hammerheadillä lennettäväksi ja se on siinä sitten. No kyllä sitä vähän tulee kokemusta. Ja krediittejä. Mikä ettei. Advanced training saa. Selvä. Chaedin tehtävä en ole tullut ihan heti tehdä kuitenkaan. Grindataan tästä nämä Firewalker-tehtävät niin kuin välistä. Ja niin otetaan sitä samalla vähän mineraaleja. Nää taisi olla ihan kohtuullisen mineraalirikkaita nää, kun nää on tullut DLC:ssä nää tähtijärjestelmät. Niin. Näistä saa ihan hyvin kyllä tätä tavaraa mukaan. Siinä on oma miehistön jäsenet alkaa lopputaistelussa kuolla, jos ei mene ja päivitä aluksia. Niin. Siksi ne päivitykset pitää löytää. Ne saa niin kuin noilta omilta miehistön jäseniltä, jotka on niin kuin uskollisiksi tullut. Muistaakseni se oli ainoa keino, joo. Probe away.
Probe launched. Probe launched. Probe launched. Aika huono. No mä katson, jos täältä löytyisi tota... Etso tai... Tai noita harvinaisimpia. No kyllä tänkin kestää ampua. Launching probe. Tämä on parempi. Heti selkeästi. Launching probe. Launching probe. Probe away. Anomaly detected. Probe away. Probe away. Probe launched. Probe away. Jotain 150 tonnia piti kerätä näitä mineraaleja tai jotain sinne päin. Probe launched. Something on our sensors. Okei, täällä on vihollisiakin. Erinäköinen paikka. Jaha, näitä taas. Scanning for mission objectives. Mission objectives located. Tää ei oo ihan niin haastavaa, kun ei joudu oikein tähtää hirveesti. Ne on hakeutuvia ohjuksia, niin... Warning. Get forces detected. Niinpä tietysti. Extraction complete.
taisteluajoneuvo, jossa on oma imuri mukana. Mä en kyllä tiedä mikä tää on, tää näyttää. Siinä on pistetään Mass Effect 1 pommeja 4 kappaletta ja sitten joku kiekkoja jotain random sälää päälle. Ilmeisesti kentän laita tossa. Melkein emme päässeet. Ei myöskään näköjään kestä hirveesti, että siinä mielessä niinku... Ei myöskään kannata hirveesti ottaa osumaan. Noin periaatteessa, niin ei tää taas on suunnittelu mitään ihmeellistä ole. Extraction complete. Et okei, voidaan sanoa, että Mass Effectin suurin osa niistä tasoista on tosi lineaarisia. Mutta niin... Mut sitten taas niitä on niinku tosi leffamaisia ja niitä on joutuu tekemään päätöksiä moraalisia ehkä. Niin. Se ei silleen niinku haittaa. Mut tää nyt mitenkään ihmeellinen. DLC ole. Vähän hirveä toi ääni, mä en tajua, miksi ne on jättänyt sen. Okei. Warning, Geth forces detected. Nyt oli hauskaa. Nyt tuntui siltä, että niinku joutuu vähän niinku haastaa itseä. Mä joudun alusta asti pelaamaan tää. Onneksi tässä ei nokkatu heisen hirveen kauan, mut silti. Located.
kannattanut tuossa äsken niin kuin vähentää sitä ylivoimaa niin kuin ensiksi heikommat ampumalla ja sitten vasta niin kuin keskittymällä näihin kolostuksiin. Nimittäin ei niin kuin hirveän paljon jäänyt kyllä jäljelle. Joo, ehkä vähän pitää olla varovainen. Kukaan näitä oli? No nyt taisi olla 3 tällaista tehtävää. Warning. Hostile forces approaching. Tämä vaan tuntuu niin, että on kierrätetty tosiaan vanhoja assetteja vaan. Tehty tämmönen näin niinku... Fanit varmaan haluaa, että joo. Noita Geth-kolossuksia enää kolmossa, mä en muuta muista. Jotain taisi olla.
voin tietysti hypätä tänne takaisin periaatteessa. Näin. Käyttää tuota romukkasaa tossa niinku suojana esimerkiksi. Ilmeisesti niinku ammut takaisin kun näin kaukaa alkaa tykittää. Yllättävän paljon muuten mahtuu ohjuksia näin pieneen alukseen. Tässä tietysti ne on jotain massaohjuksia. No niin. Mikä tää paikka on? Onko tää joku alus vai kaupunki vai mikä? Historiallisia artefakteja. Mineraalit mukaan. Kuka on tää muuten paikka, missä me käytiin nykyykkösessä? Tää on kuulemma rikas. Rikas, jos mä oisin. Launching probe. Siinä oli kyllä iso mölli. Katsotaan, löytyykö naapurista oli jotain kivaa kans. Vaikka vuotaimet lampaa loppuun, mutta... Glendagon. Tää ehkä Starship Trooperiin jonkinlainen hienovarainen viittaus. Siinä oli Glendathu, oli se ötököinen planeetta. Launching probe. Probe launched. 5 muuta tämän jäljellä. Saatan vaan kato tulla kerran tänne näin, niin... Totan voisi ottaa lisää. Noita muita näyttää löytyvän ihan hyvin. Eipä sillä hirveesti mitään väliä ole, että näitä mineraaleja löytyy. Se oli siinä. Sitten kohti avaruuspensa-asema. Jäi.
Ja ehkä meidän täytyy kärsiä sitten vielä lisää Firewalker-tehtäviä. Get in kurssia, eiku niitä on 4. Järjestyksessä vaan tuonne. Pitäisikö lähetyksen nimeksi muuttaa, että Rami harrastaa kaivostoimintaa monessa pelissä. Star Citizenia mä en ole vielä innostunut siis striimaamaan, koska siis se on vähän kenkkupeli, niin ylipäätään nauhoittaa. Mutta niin. Koska jos mä pelaan sitä täydellä ruudulla, sit mä en näe hiirtä siinä ruudulla. Semmonen hassu puki. Jos mä ikkunassa pelaan sitä, niin se ei saa tarpeeksi. Se ei saa paljon resursseja Windowsilta. Windows osaa edelleenkin niinku niitä ohjelmia niinku kohdella sen mukaan, että onko ne pää isossa ruudutilassa vai onko ne niinku sitten ikkunassa. Okei, täällä löytyy ESO. Tää täytyykin muuten parturoida aika tarkkaan sitten. Kuten jos olette seurannut, niin mä oon aika monta planeettaa parturoinut ennen kuin oon löytänyt yhtään ESOa. Eli Element Zero. Tää sanoo vielä, että on rikas planeetta. Probe away. Ja nyt se. Probe away. Launching probe. Oho. Ne jätti esiintymään. Probe away. Miten niin ennenkin pelannut tätä? Olisiko tässä ESO, kun tuossa kuussa oli? Launching probe. Probe launched. Niistähän et tiedä, meidätkin on sanonut, että Jupiterilla saattaisi olla niin kuin jonkinlainen pinta. Mutta se voi olla aika outo meidän näkövinkkelistämme. Launching probe. Probe launched. Probe launched. Probe away. Launching probe.
Okei, täytyy myöntää, että tämä Firewalk DLC oli sikäli hyvä, kun tämä lisäsi näitä planeettoja, missä on ihan hyvin näitä mineraaleja, niin se silleen helpotti vähän ehkä peliä. Eli niin kuin ihan ok juttu. Tämä ei myöskään tainnut olla ihan hirveän kallis. Jos muistan oikein. Ja kyllähän tuota Firewalkeria, tuota M4 Hammerheadia tarvii niin tuossa yhdessä lisäosassa. Se varmaan kannattaa melkein jättää ihan viimeiseksi. Mä vilkasen kyllä nää planeetat täällä. Probe away. Launching probe. Launching probe. Pystytään näitä myymään, näitä mineraaleja. Mä olin kuitenkin joku modi, että pystyy mineraaleja myymään. Täytyy tuo jonkin asia, mikä pitäisi varmaan selvittää. Anomaly detected. Probe launched. Probe launched. Launching probe. Probe launched. Launching probe. Täällä mitään. Tässä on vielä kiva. Probe launched. Launching probe. Away. Anomaly detected. Probe away. I have found something. Te kaksi lähdette mukaan vomitkomettiin. Se ei ehditty kärsiä tätä liian pitkään.
Ehkä toi oli vaan B-reitti, mitä mä yritin, että pääsee alas, mutta siitä ei pääse ylös. Primary systems online. Adverse geothermal activity has rendered pathfinding function inoperable. Please use manual controls to locate research base. Okei, nyt me ollaan tossa, mihin me yritettiin hypätä äsken. Mitäs sä näin tohon? Ah. Tää on tälleen, jalkautuminen on aika yksinkertaisesti toteutettu tässä näin. Ja nyt näitten kavereitten niin aseet myöskin niin kuin samaan aikaan. Switch up, switch up. Noin, nyt näkyy selkeästi, että ne muuttu kans niin tohon noin. Tässä on jääpanokset, okei. Täältä. Tää on ihan hyvä. Niin se vaan lataa vaan uuden tason käytännössä. Kun astelee ulos täältä Hammerheadistä. Pihalla.
Se on hirveän turvallinen tää tukikohta, josta se on niinku tämmösiä kanaverkkoa niinku estämässä sen, että porukka tippuu kuolemaansa. Nyt se jatkuu tosta. Joo, sentään. On mennyt kuule tuohon tietokoneeseen todennäköisesti jonkinlaisen sarkastisen ohjelman tai persoonallisuuden ohjelman. Laskeutumiset, mistä voi kävellä ulos, on hyviä laskeutumisia. Eli... Oho. Se on tosi lähellä kiertorannallani. Planeetta. Launching probe. Probe launched. Launching probe. Probe launched. Launching probe. Probe launched. Yksi luota on vielä jäljellä. Mutta se tohon noin. Se oli ihan hyvä paikka.
on half capacity. Jos tässä loppuu bensa, niin se vaan itse asiassa kuluttaa mineraaleja ja ajaa niin kuin automaattisesti takaisin tähän tähtijärjestelmään, missä on Mars Relay. Okei, oli niitä näköjään 5 noita Firewalker-tehtäviä. Tietysti tää on ihan hyvä, kun saa nää mineraalien keräämistä pois alta, niin sitten niin voi keskittyä alkaa operoimaan niin sanotusti tosissaan. Launching probe. Täytyy kyllä sanoa, että mineraalien kerääminen Star Citizenissa on ehkä reilumpaa. En tiedä. Näköjään sitä on tehty aika monessakin pelissä. Launching probe. Probe launched. Launching probe. ESO, jos sais, niin sitten... Probe away. Sais noita biottisia voimia paranneltua, mutta... No joo. Launching probe. Menee ihan ok tällä hetkellä. Tuossa edellisessä tehtävässä oli myös sentään vähän mielenkiintoa, mutta... Ei kyllä Firewalkeri... Sanotaan nyt sillä lailla, että... Ei niinku hirveesti innosta. Tää on aika hikinen paikka. Launching probe. Tää näyttääkin olevan aika tyhjä. On talvivaara avaruudessa. Probe launched. Something on our sensors. Planeetta.
stabilizing. Planeetta, joka jäädyttää moottorin. Menee vähän tiukalla. Extraction complete. That should do it. Proteaanien raunio. Tää saattaa olla ihan kohtuullisen mielenkiintoinen. Probe away.
launching probe. Probe launched. Probe away. Probe away. Probe launched. Launching probe. Probe launched. Probe away. Vielä yksi planeetta tuli. No joo, meni jo. Probe away. Probe launched. Launching probe. Probe away. Launching probe. Täällä on jossain vielä jotain. Tuossa on tommonen. Launching probe. Tuo lähtee mukaan. Probe away. Kultavuoria. Ihan hyvin on tullut tässä pelin aikana noita mineraaleja kyllä. Eiköhän toi ala riittää pikkuhiljaa. Mua vaan kiinnostaa, että pitäisi selvittää, että pystykö näitä mineraaleja myymään. Mun mielestä ei pysty kai myymään. Mä en muista, olitte tässä. Vai oliko se modattu nimenomaan peli, että pysty jollain hinnalla niitä myymään. Tekö aika rikas planeetta. Probe launched. Launching probe. Probe launched. Probe launched. Launching probe. Probe launched. Probe launched. Launching probe. Something on our sensors. Artifakti. Mä en muista, oliko tästä tämän lisäosan suorittamisesta niin kuin mitään semmoista isompaa hyötyä kolmossa. Kinetic barrier detected. Kinetic barrier strength beyond convention.
conventional weapon capability. Recommend disabling power sources. Seurataan johtoja. Kinetic barrier strength reduced. Okei, ESO löysin. Se on sitten ehdottomasti kyllä, jos... Tää on niin huonosti tullut, niin... Se on niin harvinainen, niin... Emme glitsanneetkaan läpi mistään. Se tekee sananen toi tekoäly. Pääsemme jalkautumaan. Ja nyt olemme täällä. Understood. Right away! You got it! Tuo niinku säästää, että tehtävien välillä näköjään nää mun aseissa olevat niinku modit. Mut ei ryhmän jäsentä. Ei, se on hyvin. Okei, ötököitä ei voi ampua. Must have been indoctrinated by the Reapers.
I found him sending our data to a Geth ship. I won't be responsible for another Geth attack. Another Eden Prime. I've silenced Aloy. Forever. This might be useful. It's too late for me. They're still in my head, stealing my thoughts. I can't keep them out. I've got no choice but to destroy this relic. And myself. Tuohan näyttää ihan siltä samalta kuin mikä oli tuossa ykkösessä. Shepard on jo koskettanut tota noin tollasta samanlaista. Tuosta reliikistä saattoi olla jotain hyötyä kolmosessa, mutta en mene vannomaan. Se on tota noin niin... En muista ihan kaikkia asioita tästä pelisarjasta. Probe launched. Jätetään myöhemmäksi. Se on ehkä loogisinta tehdä jossain myöhemmässä vaiheessa. Ja sitten jatketaan tosiaan niin värväystehtäviä ja muuta mukavaa. Eli niin kuin... Tosiaan huomenissa lauantaina jatkan... Tän striimaamista ja sitten myöskin niin kuin sunnuntaina pikkasen. Muita pelejä ilmestyy myöskin tänne YouTube-kanavalle. Meillä on useampi peli. Nyt toi Wing Commander, mikä tuossa on tällä hetkellä näytöllä, niin sitä pelisarjaa myöskin niin kuin, tubessa tulee niin kuin pelisarja. No, täytyy pitää tauko. Pitäkää lippu korkealla ja pelaakaa paljon.